Hautausjärjestelyt ruusun kautta luovat kauniita muistoja läheisestä ja helpottavat surutyötä. Autamme asiakasta arkun ja uurnan valinnassa. Arkku tarvitaan myös tuhkauksessa. Myös kukat ja käsiohjelmat voi tilata kauttamme. Hoidamme kuljetukset omaisten toiveiden mukaan. Läheisenne on aina luotettavissa käsissä. Jäähyväisseremonia voi olla uskonnollinen siunaustilaisuus tai uskonnoton saattohetki. Ruususta saa tarvittaessa saattohetkeen puhujan. Meiltä saa tarvittaessa myös arkunkantajat. Helpotamme omaisten taakkaa myös muistotilaisuuspaikan ja pitopalvelun varauksissa. Hautakiven suunnittelu ja tilaus hoituvat kauttamme. Myös olemassa olevien hautakivien kunnostustilaukset voi antaa hoidettavaksemme. Hautauspalvelu Ruusu. Laurinkatu 28B Lohjan keskustassa. Avoinna maanantaista perjantaihin. Palvelemme sopimuksen mukaan myös muina aikoina.